semmonen, en ole itse sitä hoitanut, vaan mieheni tietysti, kun hän tätä niinku, hän se meidän veturimme tässä on, mutta että saa niinku puolisoviisumin ja lapset sitten pääsee siinä samalla tietysti maahan. Ja tää puolisoviisumi jollain tavalla siis mahdollistaa mulle työnteon, kun me haetaan sitten sen, kun se itse viisumi on haettu ja myönnetty, niin sit siihen saa hakea lisäosan niin, että mä pystyn tekemään töitä myös siellä. Tosi paljon puntaroitu tätä työskentelyä ihan sen takia, että Chicagossa kello on 8 tuntia Suomesta jäljessä. Eli etätyöt Suomeen onnistuu silloin, kun kyse on myös aika riippumattomista hommista. Ja kun mä valmennan